Hän edusti Lahtea 14 kauden ajan. Hän pelasi FC Lahdessa 393 sarjaottelua. Veikkausliiga otteluita hänellä on työllään 416, joka on 74 koko pääsarjan historiassa. Arvoisa yleisö, FC Lahden Hall of Fame jäseneksi numero 16 nimetään Mikko! Täällä ollaan Lahden VIPissä ja 16 Hall of Fame-jäsen Mikko Hauhio, pitkäaikainen kapteeni ja teräsmies ja vaikka mitä, niin mitkä se oli fiilikset tulla pokkaamaan tällainen kunnia tänne stadionille? No fiilikset on kyllä hyvät ja niin kuin sanoit, niin ennen kaikkea tämä on iso kunnia. Että ja tuossa jo aikaisemmin sanoinkin, että ei nimenomaan vähiten sen takia, että kun katsoo, että mitä siellä on nimiä jo listalla, niin on kyllä... Arvostan suuresti. Hienoa päästä tuollaiseen joukkoon. Kyllä, ja moni odotti, että sä olisit vielä jatkanut uraas, niin minkälainen päätös oli nyt kuitenkin lyödä ne niin sanotusti kengät naulaan? Päätös, joka siinä sitten pikkuhiljaa kypsyi, ja päätös, joka on kuitenkin jossain vaiheessa tehtävä. Ja nyt vaan sitten erinäisistä asioista johtuen, niin tuntui, että nyt oli oikea aika, ja siltä se tuntuu vieläkin. Niin, sä oot vähän sanonut, että ei nyt semmoista tuntua, että olisi ainakaan väärä päätös tehty. Että ilmeisesti aika hyvä laskeutuminen sinne työmaailmaan ja jalkapallomaailmaan ulkopuoliseen elämään on tapahtunut. No joo, ja totta kai se nyt oli tietysti yksi iso syy, että elämä on aina jalkapallon ulkopuolellakin. Ja nyt oli kaikin puolin otollinen hetki hypätä uusiin haasteisiin ja niin se kyllä helpotti päätöstä. Just näin. Kerros vähän tunteita ja tuntemuksia tuosta Nurmelta, kun sä kävit sen plakaatin tai sen kunniaosoituksen hakemassa sieltä, niin yleisöhän tuttuu tyyli osoitte sulle suosiotaan siellä, niin tuliko yhtä vanhat hyvät ajat mieleen? No joo, totta kai. Ja kyllä siinä niin kuin tietysti mietti sitä, että olisi ollut kiva vielä pelailla tuolla, mutta joo, ei... Kyllähän noita tollaisia suosionosoituksia niin jää kaipaamaan, se on ihan selvä homma. Kyllä, ja aika moni pelaaja, jotka on lopettanut, niin, tai ainakin uran aikana on sanonut, että ei siinä niin kuin uran aikana kerkeä kamalasti miettiä mitään saavutuksia tai mitään tällaisia teräsmiesputkia, niin kuin sullakin on ihan huikea yli 180 ottelun mittainen täydet minuutit putki ja kaikkea tämmöistä, pari Suomen mestaruutta, niin onko se nyt uran jälkeen yhtään miettinyt, että miten se ura sisälskää? No tässä kun on kyselyä nyt tullut, niin nyt se huomasi, että ei sit ole kyllä vielä uran jälkeenkään ehtinyt miettiä, että varmaan pitää toi muutama vuosi vielä odotella, että sit sitä alkaa mietiskelemään, että mitä sit on tullut joskus aikanaan tehtyä, mutta paljon on kyllä asioita ja hienoja juttuja mahtunut tuohon vuosien varrelle, että mikäs siinä, kyllä niitä on kiva muistella jälkeenpäin. Mitä sä nostasit sieltä jalkapallouralta, ei pelkästään saavutukseen, vaan että mikä on ollut kaikista hienointa olla jalkapalloammattilainen? En mä oikein tiedä, mitä tohon nyt voi sanoa lyhyesti ja ytimekkäästi. Totta kai niin kuin ensimmäisenä nytkin, kun tuossa oli monen monta tuttua vielä tuolla alhaalla, niin totta kai ne ihmiset on yksellään iso juttu, että totta kai paljon löytyy asioita. No just näin, siihen riittäisi varmaan pari tuntia, tai ei riittäisi nimenomaan kertaamaan sitä, mutta mites sä nyt, millä silmällä sä katsot tätä lahtilaisjalkapalloa nyt, kun sä et ole joukkueen pelaaja? Siis hyvillä mielin totta kai. Kyllähän jos peilaa ihan sitä, että mä oon ensimmäiset pelit pelannut 2003, että silloin nuori seura ja mitä kaikkea on sen jälkeen tapahtunut. Ja totta kai jalkapallomaailma ja urheilumaailma ja kaikki on kehittynyt. Ja kyllä sanoisin, että täällä on tehty asioita sen verran oikein, että
että siinä kilpailussa pärjätään hyvin. Totta kai, jos miettii noita omiakin vuosia, niin kyllä ne mitalit oli muutaman kerran harmittavan lähellä. Kuitenkin niin sanottu lisämenestys, mikä siinä olisi. Että se on aina pienestä kiinni, mutta kyllä täällä paljon tehdään asioita oikein. Ja suunta on hyvä. Nytkin kun katsoo tämän vuoden joukkuetta, niin siellä on kyllä siis loistavia nuoria pelaajia. Totta kai vanhoja kokeneita, joita tarvitaan aina, mutta nyt jos peilataan sitten vähän niin kuin tulevaisuuteen ja katsotaan, mitä se voi olla vuoden kahden päästä, niin kyllä tuossa on niin kuin noi kaverit, kun pysyy, niin siinä on menestyvä joukkue käsi. Kyllä, just näin. Pakko kysyä loppuun, sä tuot esiin tuon vuoden 2003, kun sä aloittelit täällä, niin onko siitä pitkä aika vai ei sun mielestä? On, lyhyesti sanottuna. On siitä pitkä aika, kyllä. Siitä on pitkä aika ajallisesti ja ihan vaan se, että mitä kaikkea siihen mahtuu matkan varrelle, niin on siitä. On siitä, mutta hienoa aikaa se oli. Just näin. Varmaan hienoja vuosia tulossa. Eli kaikkea hyvää ja tsemppiä Mikko Hauhi. Kiitos.